Joo, renkaat on, tai rengaskaupat on tehty, mutta ne on vielä hakematta. Ja tuossa edellisessä videossa, kun mittailin tuota kasvihuoneessa, niin me lähdetään hakemaan silviraadolla nyt sitten semmoista poreallasta. Se on yllätyin, kun siitä mä oon sen nähnyt ennenkin, siis no niinku myyntiesitteenä sen tai silleen. Ja mä tuossa naapurissa näin se sitten viime syksynä oikeasti niinku käytössä. Mä yllätyin siitä, kuinka ei se olekaan sitten sinänsä ihan mikään semmonen niin sanotusti lelu, vaan ihan toimiva laite. Se on nyt Motonetissä kanta-asiakastarjouksena 267 euroa. Me haetaan semmonen. Vielä kun niitä on, sieltä on yksi lähtenyt. Täytyypä mennä katsomaan avaimet. Meen katsomaan. Niin. Semmoinen mennään hakemaan, vaikka nyt sitten vielä saadakaan tuohon paikalleen, mutta ennen kuin ne loppuu. Ole. Joo, mennään nyt tällä sitten. Täällä on hiukan lämmin. Täällä on tämmönen sopivan tasaisen lämmin. Polttaa oikein. No. Mä en laita ovea kiinni ennen kuin sä oot saanut. Huhhuh. Pitääks enää hehkuttaa tämmösen? Ja ikkunat auki. Joo. Tähän pöröön. Kauppoihin. Motonettiin ja käydään siellä koriraudassa. Ei. Niin mittailla, kato nais. Joo. Minkä sitten täytyy ruokakaupassa. Käydään me Parolas ruokakaupassa vai? Päästään sen tuonne. Joo. Tämä oli melkein lennosta vaihdettiin auto. Joo, se on sitten haettu ja katsotaan. Nyt on niin kuuma, että mä oon kalsarit jalassa. Toivottavasti mä en saa sakkoja.
Joo. Saimme sen sieltä yksinkin. Aika painava se nyt on. Tai hankala laatikko vaan. Siinä on kahvakki. Tuo sitä saa oikein sormia kunnolla sisällä. Joo, tää pitäisi olla 4-6 hengen. Riippuu henkilöistä. Että. Mutta meille kaksin todella riittävä. Mutta talveksi on tää täytyy kerätä pois. Joo. Viedään nyt talliin. Tänään ei sitä tehdä sen eteen enempää. Niin. Kissa on aina mukana. Ja mattoostosta. No ihan siitä mahu. Korvettevää eteenpäin. No se on peessä. Keskin kaiken tulee se. Tein tuohon nurkkaan vähän tilaa, että saa se. Viikonloppuna laittaa sen paikalle. Täytyy lavoja hakea siihen vielä, tai mitä ne nyt onkaan. Mut joo, katsotaan jos vaikka viikonloppuna onnistuisi. Mut semmoista taas tämä ilta on. Lähdetään vissiin vielä kettuilemaan kivääksi aikaa. Pesinneille siinä. Tarttunut kun kevyesti huljuttaa vedellä. Tässä kello kauan. Ei tarvitse viittiä, kello on jo niin paljon, että katsotaan nyt. Mutta joo, renkaat käytiin katsomassa ja lähdettiin poreamme allas, mikä toi nyt onkaan. Muoviahan se tosin on, että ei se mikään luksusjuttu ole, mutta jos se nyt joitakin vuosia kestäisi. Joo, sitä katsotaan sitten tarkemmin.